Hopla. Eikä panoksia. No pistoli. Vedä chagi. Yksi tulee mun perässä. Mä oon heikko. Hyvä. Joku on siellä sisällä. Sää hankkaa. Häh? Tulitkin sinne. Mä koiralla. Joo. Tossa on iso pottu, hei tossa. Arkku. Mä oon toinen iso pottu sulle. Mitä tällä talolle on tapahtunut? Kosin takana on yksi. Taitaa mennä sinne vestitaloille. Tässä on. Nordvestissä hyppii. Meni siihen rikkonaan sen sisälle. Menee sinne katolle. Katolle. Mä yritän lähteä vähän kiertämään. Kato! Mun oikealla tulee Joonas. Tuo vähän päkki. Saat. Osuttu päähän 50. Täällä rikkonaisella on porua. Osuttu kerran tänne. Tää on ainakin heikko, mikä on tälle rikkonaisella. Onko se vieläkin hengissä? Oh. On vikki. Ainakin... Fuck, se outplayers mut. Snipun kutee. Mitä? Snipun kutee. No. Saat kai. Tässä vaiheessa. Kun sä tiputit? Häh? Tossa, joo.
No. Missä ne on Tiltedissä? Moistilla. Hajus puu 345. Osuttu. Jep. Siinä on kaks. Että ne on pari kiveä tonne. Täydet puut. Vähän mulle puu. Miks ne muuten lövissä toi? Lähtikö se ryömiin jonnekin? Mitä helvettiä? Tossa oli puuta vaan jätetty tuohon. Heitäpäs mulle vähän puuta, mulla on 100. Ja mulla on 300. Oh. Ai no se sitten varmaan vaan heitti. Heitäpä pari snipun kutia takas. Miks tossa oli vaan puuta? 240. Yks kylä juoksi. Sillä ei varmaan itse varmaan ollu mitään muuta. Oli tulee sen perässä. SV. Yrittää jos niputtaa mua. Onko siellä divotin katolla jo? Oo, se on ylhäällä joo. Ja sit on se kaksi. Okei, se mulla täällä. Hyvä. Avoin. Se on vankotti tossa. Okeissa. Okeissa, kuka tuli puskes sua? Divotilta ampuu joku muu. Mulla puolella on. Mulla on täällä kaksi. Mulla on kolme itse siellä. Pääsin karkuun. Yks nokeis niistä. Se on valkoinen se, joka on siinä sun lähellä. Nokeis. Yks kuolee nyt. Se kuolee ihan just. Missä päin ne meni? Mä yritän seuraa tänne divotille. Miks on täällä mun luona? Tää on vaan... Kuoli. Hyvä. Nyt mulla on täydet puut. Mistä yksi pelaaja kai tuli tuolta divotilta? Divotin toisella puolella on porukka. Osuttu! Osuuko se siihen? Osuu! Jääkö yksi siellä vittu? Joo. Ei vittu. Se lähti liikkeelle. Ammuhan vielä kerran. Kaksi on nyt siinä. Kolme. Yksi lähti divotin. Ei tota Tiltedistä tule. Vai Tiltedistä tulee? No joo. Joo, tuu takas. Neljä. Oi vittu, koeta pidellä niitä, mä oon vielä täällä alla. Joo. Yks nokeissa. Hyvä. Eikö tässä on kaksi eri porukkaa?
tulee lisää porukkaa. Yksi on nokessa siinä heti lähimmäisellä. On ne nokessa. Nois. Yksi ryömi tossa. Yksi yrittää vastaan stormi. Voin yhden nokki. Hyvä. Joku tulee divotille. Tapoin vissiin sen vika. Häh? Joku hyppii tähän divotille. Ei alapuolelle. Joo. No, puskee porukkaa tältä. Tulee meidän siellä. Vituuta. Vittu toi yks on ihan vaan tää. Yks on one-shotti. Niin tyttökin on. Kolme, valkoinen kolmonen. Joudus tää kuvuotetaan. Ei tää mitään hyppii siellä. Joku tiputti itsensä tästä reiästä, kun se yritti tulla hakemaan. Onks aikaa mä vedän imedi? On. Mä en tiedä minnekö se Jouvi lähti. Se punainen muija oli vittu vani. Eikö mä sain sen yhden täältä? Mutta täällä on jossain toinen. Ah? Mitäkö meidän lähtee? Juokseeks joku tää? Joku juoksee tää? Mitä juoksee? Onko kaikki kool? Ei vieläkään, toi oli vasta nokki. Tää on se punainen muija ihan varma. Nokkasitko sen? En nokannu, kun se yritti tulla hakemaan, mut se tippui siitä katon reiästä alas. No se on jossain. Vittu mä laaseroin se. Sä oot istu vissiin sitä 20. Vittu ees pitää ottaa kiviä. No ihan sama vittu, jostain tästä. Mun mielestä siellä rakensen on ihan varma. No siellä rakentaa tuolla. Joo. Miten molemmat ampuu ohi? Joko oli... Oho, osuttu. Nyt osu. Joko se olis se sun äskenen mennyt jostain läpi tässä siitä? Mm. Taisi kuolla. Jumalauta, tää vähän muuttuu yhtäkkiä tää retula. On varmaan tuossa kolme. Oh. Ai. Kaveri on oikein. Joo. On kyllä RPG se kaveri. Aha. Eikö se explode se? Kuka tää pokeli? Meidän takanakin on porukkaa. Tuo RPG-ukko. Nois! Meillä on mäen päällä. 3.30. 3.30.
Se on viimeinen, Joonas. Nice! 25. Very good, my friend. Huhhuh. Vittu mulla kävi tossa jätäs ihan lopussa.